Lähetäänkö tänään kalaa? Olisiko kova? Vähän reissu. Mitäs sanot? Mitäs sanot vielä? Kyllä hitosti romu. Hop hop, hop hop. No niin, let's mentiin. Hemmetti. Kun on tokka, mä sanoin. Yeah. Oo hiljaa. Taavio. Taavi siellä istää. Onko sä poro?
Mitä luulet, vaaniko se taavia? Se lähtee vettä. Taavi, sun pitää varoa tuot kotkaa. Se meinaa vielä sut mennessä. Taittaa hiekkaa ja kiviä vähän ja sitten tohon. Aha. Ja sitten päästää ne vapaa. Tää joka paikassa. Tavi, ei. Ei. Ei Tavi. Hyvä. Oot sä aikamoinen maailmanpelastaja. No ei mitään, jarru taas kovalle ja koitat kiskoa irti.
välipala-aika. Ei olis. Syödään kilolettuja. Mm-mm. Se on aika makeat puitteet lettujen syöntiin. Joo. On, katohan nyt. Noniin. Hoi! Vilkuta! Sano jotain. Täällä on korkeeta. No niin on. On varovainen. Mitäs nämä meidän letut? Mitäs sä sanoisit, Leo? Tuka lettu meni hyvin. Eka lettu vähän. Enää nyt ihan ammattitaidon näyte on, mutta ihan hyvältä ne maistuu. Joo. Ootko joutunut kiven sisään? Joo. Aika outo reikä. Oh. Taavi saa vähän maistella. No meille se on vähän pieni vai mitä? Niin. Aika pieni, mutta toka pieni seikala ja päästään vaan irti, iskauttaa koukun puolesta. Ei fishiä, mutta pizzapiirakkaa. Oh yeah. No miltä se maistuu? Hyvältä. Oliko parempi se edellinen vai tämä? Molemmat oli aika hyviä. Joo. Ei maailman reunalla vessat toimi. Ja muutenkin vähän ruuhkasta. Nyt vaan hyvää piknikpaikkaa etsiä, eiks niin? We'll be right back.
Hei, seikala. Tää vie mennä. Nostapa vaan laiturille. Hyvä Leo, eka fisi. Yeah. Hyvä. Kannatti jäädä. Mut sielt niitä tulee nyt. Oh, no. Aika hyvän kokonen. Heti, oliko se heti seuraava heitto? Joo. No niin, mahtavaa. Ei, se on tosi hyvä heitto. Hammerfestin sillan alla sitten viimein. Käytännössä kolmella heitolla on jo yksi kala tullut ja kaksi kertaa ollut kiinni. Vai mitä Lea? Mm-hmm. Pientä seikalaa. Tää on hyvin suosittu paikka näköjään tätä nykyään. Täällä on, oliko tuossa 4 matkailuautoa ennen meitä. Että ei varmaan pystytä jäämään leiriin tähän ihan, mutta heitellään nyt tässä hetki ja sitten mietitään vähän mihin mennään. Eiks niin? Noi. Ei haittaa. Seuraava heitto vaan. Oi, hyvä heitto. Taavi, nyt istut ja odotat siellä. Taavi olisi niin tohkeissa, on tulossa kans kalaa, mutta on niin vaikea ranta. Nyt näyttäisi hyväkokoiselta. Onko pieni vielä? Ehkä pieni kala, mutta... Aika kuuli silta vai mitä? Tänään fisiä tiedossa lähtee. Leo, onks fishy lunch? Joo. Näin on. Taaville ei meinaa polla kestää noita kaloja. Se ei tiedä mitä niiden kanssa pitäisi tehdä. Vieläkö yhtä koitat? Haluatko vaihtaa heittopaikkaa? No
luokka. Tänään on ehkä hienoin keli. Meillä on aurinkoista, mutta silti mukavan viileä. Iso kala tuntuu tulevan nyt tossa laskuveden aikaa. Kunnon fisi. Onko fileoille käytössä? What?